Finelli-parkki, mistä on ostettavissa osakkeita ja vuokrattavissa parkkipaikkoja. Ja näin lähellä taloyhtiön sisäpiha, missä on turvallista leikkiä vaikka pienten lasten kanssa. Eteisessä on hyvin säilytystilaa. Ja mennäänpä peremmälle katsomaan, millainen 39-neliöinen tehokaksio on kyseessä. Keittiö on sijoitettu olohuoneen nurkkaan ja yhdessä avaran oleskelutilan kanssa olohuone muodostaa viehättävän kokonaisuuden, minkä kruunaavat lattiasta kattoon ulottuvat ikkunat. Ja sänky on näiden ovien välissä. Mutta oikeastaan tämä on aika toimiva ratkaisu. Mä tykkään yksityiskohdista ja tehokkaassa asunnossa, missä neliöt on käytetty hyvin, oviratkaisut ovat monesti tärkeitä. Tässä kaksiossa makuuhuone saa rajattua liukuovilla olohuoneesta omaksi rauhalliseksi tilaksi. Kylpyhuoneessa on hyvin tilaa vaikka pesutornille. Jokaisessa asunnossa on se oma kohokohtansa. Ja tässä asunnossa ne ovat nämä lattiasta kattoon ulottuvat ikkunat ja suuri oma lasitettu terassi. Joo, tämän asunnon esittely oli tässä. Mitäs pidätte? Joo, ja kurkataan nyt, mitä tarkoittaa taas se välittäjän kiven heittämä. Katsotaan matka tältä asunnolta juna-asemalle. Ja sitten mentiin. Matka juna-asemalle. Jep. Pienellä kiertoreitillä, niin olisiko tästä 200 metriä. Ja tässä on juna-asema. Lentokenttä noin 5 minuuttia ja keskustaa puolisen tuntia.